Kuva. No niin, mitä te olette tekemässä, tytöt? Vai onko se Runebergin torttuja, mitä te olette tekemässä? Ja ootteko te murskaamassa noita keksejä siinä? Okei. Ja mitä se Emppu on tekemässä? Saanko mä katsoa? Käydään katsomassa. Hello Noah, what are you doing? Okei, Noah on siellä murskaamassa keksejä. Ja katsotaan, täällä on Ronja. Moi Ronja, mitä sä oot tekemässä? Ronja on vatkaamassa Runebergin torttuihin taikinaa. Kaikki on työn touhussa. Ja Emppu on pelleilemässä. Ja täällä on Kati. Moikka Kati, mitä sä oot tekemässä? Et tule pulpoa. Onko onnea? Joo, taas löytyy. Ja sitten täällä on Suvi täydessä työn touhussa. Moikka Suvi. Mitäs täällä puuhataan? Koristellaan kakkua syntymäpäivä Sankarille. Ui, siellä on hienon näköinen syntymäpäiväkakku tulossa. No niin, sanokaa hei hei kameralle. Hei hei!